Ihan totuuden nimessä sanottavaa, että se sillan alla oleminen ei ollut ihan hirvittävän kaukana. Kaita nyt voi sanoa tähän, että tuossa oli lokakuun alussa semmoinen tilanne, että, tota, että mä menin lounaalle maanantaina. Kolme korttia oli mukana, kaksi yrityksiä ja yksi oma ja yhdelläkään ei ollut katetta maksaa sitä lounasta. Konkurssi käytännössä uhkasia, ja tota, sitten siinä otettiin henkilötakauksella lainaa. Ja tai joudun semmoiseen pisteeseen, missä mä en ole ikinä ollut, että mä olin emotionaalisesti, fyysisesti niin väsynyt, että mä en ole ikinä ollut semmoisessa. Oli niin, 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 niin elämä näytti niin, niin pimeältä, että eihän tässä ole mitään tavallaan. sitten sä etit aina sen reitin sieltä mielessä, että mennään tonne. On niin 30 vuoden matka. Mä sanon sitä pakkoajatushäiriöksi. Sitä on monenlaista, on niin kuin neuroosia vaikka niin kuin neuroisi tavallaan tuonne että niinku bakteereihin tai sitten pitää niinku tarkistaa jotain ovia ja muuta. Mm. Mutta sen niinku julmin versio on, on, voisin sanoa, niin on tota tämmöiset väkivaltaiset pakkoajatukset. Ja se oli, niinku mikä mulla iski. Ja se on, siinä on, siihen liittyy niinku valtava stigma siihen asiaan, koska monet helposti ajattelee, että tämmöiset ihmiset on väkivaltaisia, mutta se on niin kuin täysin päinvastoin. Kun joku niin kuin psykopaatti nauttii siitä, että saa kiduttaa jotain tai aiheuttaa niin kuin kärsimystä jollekin, niin, niin, niin tämmöisistä niin tavallaan niin kuin väkivaltaiset pakkoudutut häiriöistä kärsivät, niin meille se on niin kuin tuskaa ja pelkoa aiheuttava elementti itsessä, jota, tota, no niin, jota vastaan kamppailee kaikin keinoin. Tervetuloa saavutuspodcastin matkaan. Podcast sisältää vinkkejä, ajatuksia sekä inspiroivia tarinoita, joiden avulla pääset lähemmäs unelmiasi ja pystyt saavuttamaan asettamasi tavoitteet. Ole oman elämäsi tarinan kertoja ja valitse itse tarinasi suunta Nauti matkasta. Tällä kertaa jaksossa Tuomas Malinen toista kertaa. Itse asiassa aika lailla tasa vuosi sitten äänitettiin ensimmäinen jakso. Tänään on 26. päivä marraskuuta. Viimeksi oli 22. päivä. Ja oli sellainen puhe, että ihan sama mitä tässä seuraavan vuoden aikana tapahtuu, asutaanko sillan alla vai jossain kartanossa, niin tämä äänitetään. Ei olla sillan alla, mutta lähdetään siitä rakentamaan, että miten on Tuomas vuosi 2021 mennyt tähän mennessä sulla? No kiitos, joo. Tota, Tämä on mennyt, sanotaanko näin, että hyvin mielenkiintoisesti. Että et on niin ihan totuuden nimessä sanottavaa, että se sillan alla oleminen ei ollut ihan hirvittävän kaukana. On ollut, kun mä puhuin silloin tota, niin viime lähetyksessä paljon sieltä pohjalla käymisestä, hmm. Ja sieltä nousemisesti niin se tosiasia oli, että se, se pohja oli vasta tulossa. Mä voin kertoa, että, että nyt voi sanoa tähän, että tuossa oli lokakuun alussa semmoinen tilanne, että, tota, että mä menin lounaalle maanantaina. Eräs maanantai siinä ihan alkupuolella ja kolme korttia oli mukana, kaksi yrityksiä ja yksi oma ja yhdelläkään ei ollut katetta maksaa sitä lounasta. Sitten mä sain kaavittua kupeesta sen verran, että sain, sain tuota lounaan maksettu niinku käteisellä. Ja, ja, mutta sitten sit se ei mennyt kuin iltaan, niin sitten olikin jo tilillä ihan eri, eri lukuiset summat. Et siinä tapahtui semmoinen niin huikea käänne. Mutta se, ehkä sitä voisi vähän silleen niin että, että tota, miten, miten niinku tähän, siihen tilaan oikein päädyttiin. Että, et siis mehän, kun, tosissaan oliko se marraskuuta, kun me nauhoitettiin? Joo, joo niin oli jo, sen jo melkein tasavuosi. Oli hyvin, hyvin sattu tämä, että et se, silloinhan oli se elpymisraastokeskustelu oli hyvin, hyvin niinku tota aktiivinen. Ja mitä nyt, ei, mitä nyt niinku ehkä joillekin selvisi siitä, niin kun, kun kautta rantaa sitä meininkin katselivat, että et siis sehän vei käytännössä kyllä muuta huomattavan osan ajasta. Et se oli niinku meidän yrityksenkin osakkaiden kanssa puhuttu, että että okei, että, että tosissaan niin, että tähän, he, he pitivät sitä huolestuttavana, että siihen niin kuin mutta ei ehkä kukaan ymmärtänyt, kuinka paljon siihen meni aikaa. Ja tosissaan siinä kävi niin kuin monia pikkujuttuja, kuten, kuten esimerkiksi se, että, että no, niin Twitterissä, kun rupesit Suomessa kommentoimaan, niin algoritmit kääntyi Suomeen. Ja mulla oli aika laaja seuraakunta siinä, jo, niin kuin varsinkin Yhdysvalloissa alkoi olla jo aika, aika selkeä Twitter-näkyvyyttä. Se kaikki hävisi yhdysvaltalaiset asiakkaat hävisivät sitä kautta. Ja sitten, sitten ehtinyt tuottaa sitä analyysiä niin kuin julkisuuteen niin paljon, niin meidän kassavirta alkoi tippua. Ja sitten tosissaan tammikuun alussa niin, niin kävi sit silleen, että Google muutti noita hakualgoritmeja, joka tarkoitti myöskin sitä, että meidän niin kuin yhtäkkiä meidän sivuston näkyvyys niin kuin, niin kuin, käytännössä Yhdysvalloissa ne romahti. Me kadottiin sieltä. Ja sitten siihen tuli vielä päälle yksi semmoinen projekti, jota oli vedetty niin kuin lähtien, niin se, se, niin kuin, se, ja johon me oltiin tehty aika paljon töitä, niin se vaan lähti niin kuin menemään kauemmas ja kauemmas, että sieltä saatiin rahaa. Ja siinä tuli niin kuin semmoinen piste, se oli niin maaliskuus, että, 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 konkurssi käytännössä uhkasi ja, ja että, sitten siinä otettiin henkilötakauksella lainaa ja nostin siitä ja sitten tuli, ehkä tehän tehdään, niin, että mä sanon tätä yleistä tässä kerron, miten menee, ja sitten voi esittää taas tarkentavia kysymyksiä. Ja, ja, tota, ja sitten sit tosissaan me tuli yksi pääomasijoittaja tuli mukaan, se ei saa vähän, mutta se tilanne niin kun, se vaan niin kun, synkkeni niin kun, näitä niin kun, syksyä kohti koko ajan. Oikeastaan, että me saadaan sitten koronankin sitten vielä kaiken huipuksi. Ja, ja niin kuin tavallaan siinä, siin, siin mä niin kuin ajoin kyllä itteni tai joudun semmoiseen pisteeseen, missä mä en ole ikinä ollut, että mä olin emotionaalisesti, fyysisesti niin väsynyt, että mä en ole ikinä ollut semmoisessa. Mutta sitten oli samanlainen, niin oli, oli syntynyt tämmöinen, niin, niin kuin vaikuttamisessa, kun oli julkisessa keskustelussa, niin, niin oli syntynyt, syntynyt semmoinen orgaaninen, siis itsestään syntynyt kysyntä, niin kuin sille, että ihmisillä alkoi olla huolta, että, että, että taloudesta, että miten tämä talouskriisi tulee, niin kuin, mitä, mitä heille käy ja mitä heidän omaisuudelleen käy ja sitten niin, mä en niin kuin ensiksi tajunnut sitä, mutta hyvä ystäväni sitten sen meille, että ei kun tässä on, nyt, tässä on ihan oikeasti, että kun sulle tulee niin paljon näitä viestejä, hän hoiti mun instaan, niin sillä niin paljon näitä viestejä, että ihmiset haluaisivat, että nyt, nyt pitäisi heitä niin heit pitäisi yksinkertaisesti auttaa jotenkin. Ja sitten, sitten luotiin niin kuin, ensimmäinen, että tuli tämä varautuminen omaisuuskurssi. Se niin kuin käytännössä tehtiin syyskuussa siinä samalla, kun siirrettiin syyskuussaan ihan oltaisiin suoraan oltaisiin menty nurin, jos ei tota, meidän velkoja olisi antanut, niin kuin, tota, tullut vastaan. Ja siis syyskuussa luotiin se kurssi sitten ja, ja, sitten se tuli lokakuun alussa ulos ja se niin kuin toi sen meille sen käänteen. Et se, oli, se, oli, tosi huikea siinä mielessä äärimmäisen raskas. Mutta huikea kokemus silleen, että et miten, miten niin kuin yritystoiminta voi sitten niin kuin kääntyä, kun löytyy se, missä se kysyntä on, mitä, mitä, niin kuin, mitä, niin kuin, mitä tuotetta halutaan. Ja se on ollut, se on ollut hirveän palkitsevaa niin kuin tehdä sitä varautuminen omaisuus. kun me ollaan saatu sitä lähtökohtaisesti ainoastaan vain hyvää palautetta ja sitä kirjoittaa niin kuin, että mulla on kirjoittanut niin kuin Tota, ihan, ihan tavalliset ihmiset, aina, niinku, aina niinku, ö, tota no, niin ammattilaisia asti, kuinka paljon se on heitä auttanut. Et tässä, on ollut, niinku, tässä on selitetty nämä talouskriisit ja varautumista kaikkea niinku hyvin, hyvin selkeällä tavalla. Ja se, mutta siinä oli semmoinen niinku aivan huikea niinku kaari tavallaan, mikä, mikä, siitä viime, se oikeastaan alkoi siitä viime haastattelua, ei me sitä tiedetty silloin. Eh. Mutta se lähti siitä silloin menemään ja, ja ja ehkä jopa vähän hieman pollena puhuin siitä pohjakosketuksesta, mutta kyllä se, se todellisuudessa se oli vasta niinku tulossa. Et, et se, niinku, se oli niin hämmentävää se, että et, et voi ajaa itseäsi siihen niinku täydellisen katkeamispisteeseen. Et mä oon aina, paljon, aina tehnyt paljon töitä mutta mä oon ikinä ollut siinä pisteessä. Että tuntuu, että et yksinkertaisesti niinku, ei ole, miksi elää, oli se kysymys, minkä mä esitin niinku itselleni siellä niinku kaikissa syvimmissä hmm. Siinä on tosi raffi kysymys. Mun on, mun on pakko tarttua tuohon. Kurssiin tässä vaiheessa, mm. vaikka tekis mieli siihen kysymykseenkin tarkkoon, mm. mutta mennään vähän vähän sellaisessa loogisessa järjestyksessä Juh, mennään, mennään. tässä, koska mä en ole perehtynyt tuohon sun tai teidän kurssin, ketä siinä nyt ikinä onkaan mm. mukana. Niin se on ihan verkkokurssi. Ihan järjestä. verkkokurssi, joo. Oh, se on. Okay. joo. Nyt kun mulla on tilaisuus, niin mun on pakko kysyä sitten, mitkä on ne keskimmäiset tipsit siitä tai sellaiset niin kuin suurimmat, suurimmat aha-elämykset, mitä ihmiset siitä on saanut, jotka on sen kurssin käynyt tai Onko se sellainen kurssi, mikä on jo loppunut vai onko se vielä... Jatkuu? Ei, kun se on, se on, se on tuota, maaliskuun, maaliskuun loppuun asti kaikki kurssimateriaali on saatavilla. Se viimeinen luonto saatiin valmiiksi tuossa marraskuun puolivälissä. Oh. Ja sen jälkeen ne on kaikki ollut siellä, kaikki luennot. Ja se on niin kun, siinä käy ideana, että siinä tosissaan käydään niin kuin niin erilaisia, kun talouskriisi voi olla erilaisia käytännössä, niin kuin meillä on pankkikriisi, inflaatiokriisi, valtioiden velkakriisi, valuuttakriisi, yritysten velkakriisi ja niin romahdus. Käydään nämä kaikki läpi ja mikä, mitkä on niin kuin, mitä keinoja on yleensä käytetty omaisuuden suojaamiseen hmm. näitä niin kriisejä vastaan. Ja, ja tässä on tosissaan niin, että se, että se, että se suurin palaute on se, että, että, mitä me ollaan saatu, että nyt he ymmärtää, mistä on kyse. Ja se on se epävarmuus siitä, mitä saattaa olla tulossa, on poistunut. Ja niin kuin, tai se on niin kuin helpottanut ja se on, se on se palaute, mitä on saanut, että et, et on, et on niin kuin ymmärretty se tilanne, missä ollaan ja mihin voidaan olla menossa ja mitä he voi tehdä. Ja se on tavallaan niin kuin niissä viesteissä, mitä mulle tuli, niin paistui semmoinen tietty avuttomuus mm. niin ihmisille, kun ei, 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 ei ymmärtänyt, mitä, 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 voi olla tulossa, mitä voi tehdä ja, ja tämmöisiä kysymyksiä. Et se on ollut todella, todella niin kuin, Mielyttävää niin pystyy vastaamaan tämän niin kuin kurssin kautta niin kuin ihmisten tähän hätään omasta omaisuudestaan, varallisuudestaan ja muusta. Mm. Siinä on ihan konkreettisia vinkkejä sitten. Että miten... Konkre... Joo, siis ei, me ei anneta suoria sijoitusvinkkejä, sitä me ei niin tehdä, mutta se. kerrotaan niitä keinoja, mitä on, mitä on käytetty ja mitä, mitä niin kuin, historiallisen, niin kuin aineisto- ja muun valossa voi yleisesti sanoa, että mihin. Mitä, mitä kannattaa huomioida? Se on, siellä on paljon niin kuin, semmoista niin konkreettia, mitä ihmiset, jotka ei ole tietenkään, monet ei ole mielestä talouskriisiä nähnytkään, niin, niin sitä, että mitä voi tehdä konkreettisia semmoisia niin juttuja, tämä, että huomioikaa tämä asia, hmm. että pankkikriisissä vaikka huomioikaa mitä käy koroille, huomioikaa mitä veloille mitä voidaan käydä talletukselle. Tämmöisiä. Ihan niin kuin semmoisia vaan, että huomioikaa nämä, että sitten käydään historiallisesti, näin on käynyt aikaisemmin. Ja sitten sit, sit, sit niin kuin monet, tai siis siinä on semmoinen, että niin vaikka valtioiden velkakriisi, niin sehän iskee niin laajalle alalle niin kuin yhteiskunnassa. Niin sitä on vaikea hahmottaa mistään, jos se olisi sitä elänyt tai niin kuin tutkinut tai muuta. Mä en, niin kuin kymmenen vuotta tutkin Helsingin yliopistolla niin kuin, tota, siis talouskriisejä. että siinä on se pohja. Ja että se on tämmöisen, se on, se on, joo, mutta se, se, on ollut todella miellyttävää se, että kuinka hyvää palautetta siitä on saanut. Se on ollut todella, ja se on, joo, se on ollut, se on ollut, erittäin miellyttävää tehdä. Ja tuota, joka koulussa opeteta. Okei, okay. mennään vähän taaksepäin, mutta sitten samalla eteenpäin. Mm. Sitten tämä kysymys, minkä sä esitit itsellesi tässä vuoden jossain vaiheessa syyskuussa, ehkä jo ennen sitä, että mm. Kannattaako oikeasti elää? Niin. Mä haluaisin vähän tällaisen niin syvempään päähän nyt sitten hypätä Joo. tästä, että minkälaisia niin kuin, tunteita kautta, toimintamalleja kautta, mitä asioita sä sitten lähdit korjaamaan ton kysymyksen kautta, tai minkälaisia aha-elämyksiä sait siitä ylipäänsä? Joo, vielä. no se oli semmoinen oli valtava tota, niin kuin oppi ihmisen, niin sietokyvystä ja niin kuin plastisuudesta tai joustavuudesta. Mm. Et mä muistan ne ensimmäiset, se, se tosissaan kun on niin uupunut siitä kaikesta julkisesta toiminnasta, kaikesta jatkuvasta niin kuin hermopaineesta ja muusta, niin, niin, siinä oli semmoinen juttu niin kuin huhtikuussa, kun oli ensimmäinen todella, todella niin kuin semmoinen, että, se, että siinä alkoi olla se niin kuin mennyt, niin tämmöinen asia nousi esille, että on, on, tota, mutta, no, nämä on, sitten menee tosi simppeleiksi, mutta et on niin kun, yksi ihminen, jota, nainen käytännössä, jota, tota, jonka olin aikaisemmin tavannut, koko, ik, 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 ikinä, ollut niin päässyt hänen kanssaan yhteyteen, mutta niin semmoinen kiinnostus oli, että kuka hän on. Niin, niin se oli se ajatus, mikä niin oli, että no, onhan tässä ainakin tämä. Että, tota, kun, se, kun, sut ajetaan ihan niin kuin rajoille, niin, tota, niin sitten sit todella tämmöiset yksinkertaiset asiat on se, mitkä sut siitä niin kuin nostaa. Ja syyskuussa niin se alkoi olla, onneksi tosissaan tämä niin ystäväni, joka nyt tekee meille niin kuin ja hoitaa näitä kursseja, niin syyskuussa niin hänellä oli niin vahva visio, tällä mennään. Ja, että, et, et, ja, sitten meidän osakkaat myöskin niin kuin alkoi enemmän ehkä toimimaan siellä taustalla tai eesaa, mutta syyskuussa niin sitä piti niin lähestulkoon tai hyvin usein aamuna viikossa piti aina niin miettiä, että nyt, okei, että nyt ei ole jossain wc ja nyt ei vaan, niin kun, että mit, mitä järkeä tässä on. Sitten sä etsit sen niin reitin tavallaan pääs sisällä siihen, että okei no tästä. Joo, tämä, että tällainen nyt mennään, ja se, niin se tahdon voima, siis se tahdon voimalla pelkästään, menit eteenpäin. Et moti, tar, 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 niinku, tavallaan niinku, täysin täydellisesti epämotivoituneessa tilassa. Et mä niin mm. ja monet, niinku, tai siis kun mä oon aikaisemmin, niin kuin tuossa puhutaan, ehkä vähän tuossa jossain vaiheessa, niin et masennus ei ole mulle mitenkään uusi kumppani, mutta tämä oli jotain aivan muuta. Et mä oon ollut myöskin ylityöllistetyssä tilassa, ja, tai ylityöskennellessä mutta tämä oli jotain aivan muuta. Et sä et niinku, kun sä katsoit, niin oli niin, niin, kuin niin, niin, elämä näytti niin, kuin niin, pimeältä, että eihän tässä ole mitään tavallaan. Ja sit sä se sen reitin sieltä mielessä, että mennään tonne. Ja sitten oli, tässä oli vielä niin palattava tähän niin kuin yritystoimintaan, niin mä olen lukenut tuommoista kirjaa, se on ne, ekan kerran julkaistu 1937, Think and Grow Rich, jossa on haastateltu näitä niin e aikansa niin kuin, suuryritysten johtajiksi ja hyvin menestyneeksi ihmiseksi niin nousseiden nousseiden tota, yksilön elämäntarinaa. Siinä on semmoinen hassu lainalaisuus, tuntuu olevan ainakin, mä en ole vielä siinä kirjassa niin pitkällä, mutta tämä kirjoittaja sitä sanoo, että, et yleensä se niin kun menestys missä tahansa elämän osa-alueessa odottaa yhden askeleen päässä siitä, kun sä, sä ajatella, että tämä on täysin loppu. Ja mä niin kuin, tai siis nyt se askel, että kuinka pitkälle se meitä tässä kiidättää, niin mä ymmärrän nyt, mistä siinä on kyse. Se voi olla todella hurja. Mm. Että, tota, niin, on no näin, mutta se on, se on, silloin palataan perusasioiden äärelle ja, ja se on, se on, se on niin kuin hurja kokemus. Mun ehkä pitää sitä joskus analysoida vielä vähän enemmän, että se on niin tuoreessa vielä, että esimerkiksi mä, mä käynyt niin kuin, oli sitten vissi viimeksi puhetta, mutta mä oon käynyt siis puolitoista vuotta nyt niin kuin ihan, ihan, terapiassa puhumassa, mm -hmm. vaikka nyt mitään terapia lähetetään esimerkiksi saanut. Mutta kun psykiatri sanoi, että sellaista tarvetta ei ole, mutta, mutta siis niin kuin, se on niin kuin elämän kun on niin kuin kovia aikoja ja muuta, niin sen, sen reflektointiin, niin, kuin reflektointi, niin, niin, niin se, se, se ei, ole, se on niin lähellä vielä, kun nyt me tätä nauhoitetaan, että se on pari, kuuka, pari kuukautta vaikka tapahtunut, siellä ne oikein pääse vielä tarkkaan jäsentää, kun sä kysyt, mitä kaikkea, että miten, se, miten sä muodostat sen niin kuin reitin sieltä ylös. Mutta se, käytännössä se on se sama asia kuin mitä mä sanoin viime haastattelussa, kun se on se pohjalla, niin sieltä löytyy se, jostakin löytyi se reitti. mä, mä jotenkin venin sen niin, niin överiksi siinä, että, että, mä en oikein itsekään vielä osaa selittää, että mitä kautta se meni. mutta sitten siinä oli todella niin kuin se, että, että myöskin, että, tota, että niin kuin joutui nörtymään siihen, tai että kun aina, aina, että jo minä selviän tästä yksin, niin tuli se piste, että en mä selviä enää. Mm. Ja se oli semmoinen valtava nörtymisen hetki, että sitä apua on niin kuin, pakko pyytää vielä enemmän, mitä, mitä oli niin aikaisemmin. Että, kyllä tää on niin kuin, hyvin nöyräksi on miehen vetänyt tämä vuosi, voi sanoa, mutta kyllä tämä on opettanut. Kun tämä saa kaiken tieksä prosessoitua ja jaksoteltua, niin, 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 niin kyllä tämä, siis on valtava voimavara. Mm. Ja, ja tota, kun mä sen kaiken ymmärrän, niin ehkä sitten puhutaan tässä, tässäkin podcastissa tulevaisuudessa sitä lisää, mutta ehkä se tulee sitten joskus kirjan johonkin, en tiedä, mutta tota, joo, mutta tämmöisiä. No niin, me viime, viimekin podcastissa, jos et ole ensimmäistä jaksoa Tuomaksen kanssa äänitettyä ja niin niin käy kuuntelemassa se. No se <laughs> antaa vähän pohjaa Ei, tähän kaikkeen. Joo, sielläkin tai... käytiin hyvin pohjalla. Joo, siinä kyllä. Vähän on. henkilökohtaisemmissa asioissa vielä. Ja mm, mua niinku kiinnostas, kiinnostas nyt, kun on sua seuraillut tässä vuoden mittaa. ja sä oot vaikka missä ollut esillä, mm -hmm. ja sua pidetään sellaisena tosi rohkeana hahmona, ainakin mm -hmm. koen itse näin. Ja, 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 ja mm, tässä sä tuot vähän niin kuin, ja viime jaksossakin toit sellaisia ns. heikkouksia esille, mitkä on sua opettanut. Miten sä pidät sitten tällaista, tai miten sä koet, kun ihmiset sanoo esimerkiksi sua vaikka superihmiseksi tämmöisenä aikana, kun kaikilla on ikävä olla ja maailman tilanne on mitä on, ja positiivisuutta ei oikein missään uutisissa missään määrin näy, on moniin kuukausiin mm. nähnyt, niin miten sä, miten tällaisen niin koet? Se tuntuu tosi vieraalta ett siis et siis todella että ei tässä on ihan ihminen mutta joukossa toki kaikilla on niin kuin tiettylainen niin kuin sitä sanos niin kun, ky, kyvykkyyksien niin kun, äm, Tietty määrä kyvykkyyksiä, kun tänne tullaan, ne kasvaa ja kehittyy sitten mm. iän niin myötä, mutta kyllä se lähtökohtaisesti tosissaan, että tässä ollaan niin kuin ihmisiä, kyllä minua niin kuin varsinkin tänä vuonna on alkanut häiritseä se ajatus, että, joo, että, että, että se julkikuva, mikä minusta on, että se olisi se, kuka minä olen. Mm. Ja ky, kyllä tässä on, tiedäkö, siis, niin kuin mä taisin viime, viime nauhoituksessa sanoa, että mä oon tehnyt ihan hirvittävän määrän virheitä elämässäni. Jatkan toistaa niitä ja, niin kuin niitä tulee vieläkin. Ja enkä mä ole mitenkään helppo ihminen elää niin kuin, tai jonka kanssa elää. Ja, ja tosissaan, että se, se niin kuin... Mm, mä nyt ehkä osaan vielä sanoa tätä ihan täysin oikein, mutta tavallaan se, että, että sillä, että kyllä mä sen ymmärrän, että hyvin harvalla on niin kuin tavallaan aika lähtökohtaisesti niin kuin pokkaa tehdä sitä, mitä tässä on nyt itse tullut tehtyä. Mm. Että, et se mua ei, ei ole, näköistä ei ole minkäännäköistä kun oikeastaan semmoista. Se, ja tietysti, niin kuin hyvin periksi antamisen tämä pitää niin kuin tehdä. Että et sinne mennään. Niin. Mutta sen vastapuolena on kyllä sitten, niin kuin, siis ei, ei, minä en ole helppo luonne, sanotaanko näin. Että ihmiset monesti olettaa, että mulla on niin kuin parikin naista tässä sanonut, että, tuota, joo, että kun, et se, he niinku oletti, että sä oot tämmöinen tietynlainen se julkivan perusteella. Mä ajattelin, että joo, just näin. Mutta mm. se, se, on tavallaan niinku ymmärrettävä erhe ihmisiltä, kun, kun ehkä ei ymmärretä sitä niinku, niinku tosissaan, että se julkikuva on julkikuva. Mm. Ja sitä on, se on tietynlainen tietystä syystä. Se vaan asiantuntija se on tietynlainen. Ja niinku, et, et se on niinku, niin, se, on se tehty se, semmoiseksi tietystä syystä. mutta sen taustalla on kuitenkin ihminen. Ja voi olla vaikka kuinka kompleksinen niin kun tapaus. Että, et nyt kun on, mä en, vo, mä en niin kun edes jaksa enkä halua pitää itseni minkä julkiksena, niin, mutta että kun on vähän tavallaan tutustunut, minkälaisia ongelmia heilläkin nyt sit on ollut, me ollaan kaikki ihan niin kuin ihmisiä. Se olisi, ehkä, olis ehkä, hyvä, että niistäkin puhuttaisiin vähän enemmän. Tämä on mun niin kuin 5 senttiä siihen, sitten, mm. siihen keskusteluun, mitä tässä niin kuin juuri parhaan keskustella. Kyllä, tästä saa kyllä sellaisen, sellaisen, kuvan ja kun sut tuntee jossain määrin, niin tietää, ettei se tie helppoa ollut, vaikka mm. nyt tällä jos ensi kertaa näkee jonkun Muun podcastin kuin tämän, että on mm. sellainen vahva ja luottamusta mm. herättävä hahmo, mutta mm. sitten se, että mitä siellä pinnan alla on, niin se on vähän, vähän jotain muuta sitten kautta se, että mistä ollaan tultu tähän pisteeseen, niin se on pitkä matka. Kyllä, se on, se on nimenomaan pitkä matka se niin kuin, joo, että siinä, siinä on niin kuin paljon, paljon niin pureksetta, mutta se on kyllä ne elämän kokemukset niin kuin muokkaa. Et jos, ei, jos kykenee siihen, että ei anna niiden musertaa itseensä, niin ne kyllä kasvattaa niinku valtavalla tavalla ja niinku nostaa susta esiin semmosia niinku piirteitä, mitä sä et tajunnut, että sussa on. Mm. Et se oma minäkuva mulla on mennyt ihan säpäleiksi niinku ehkä kolmisen kertaa tässä elämäni aikana. Että, et, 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 tota se on, vahva, sen, sen voi niin kuin itsestäni sanoa, että vahvaluonteisena ihmisenä, niin, niin kyllä sitä jo, jossakin vaiheessa saattaa olettaa itsestään jotain muuta kuin on. Että mulla kävi tämmöinen hauska, hauska, juttu, että, tota, että mä tosissaan niin, no ehkä nyt tarkkaan sille niitä syitä, syitä mm. mutta mä olen tavallaan tämmöisenä koekappalaan tuossa aikana, mä teen esimerkiksi testi, on tehnyt. Sieltä tuli, se, se on niin kuin Roosahin testi, että sulle näytetään niin musta läiskeä ja sitten sinun pitää kertoa, mitä sinä näet niistä. Okay. Se on erittäin, niin kuin, mun mielestä se on erittäin kuva. Sieltä tuli semmoista vähän informaatiota sitten, tai se tulkinta oli, että et, niin kuin, ei ole realistinen kuva itsestä. Ja siitä on nyt, mitä sitten, on no, kuitenkin useita vuosia. Mä olin ensiksi, että mikä tämä nyt sitten juttu on. Mutta sitten se jää ajatus ja her, niin kuin elämän päähän. Se, se johti niin kuin yhteen semmoiseen suureen, niin läpimurtoon tavalla oma silmässä, mistä, mihin nyt ei nyt ehkä nyt lähde sen kummen tässä panot, jos se on niin kuin eri, eri, jaksoaihe, mutta, mutta, siitä, että se ajatus heräsi, ja siinä vaiheessa niin tavallaan tämä kävi, kävi semmoisen minäkuvan murtun, että ei, ei, tämä ei ollut niin itse asiassa todellinen. Ja, ja se on niin tavallaan, niin että et vahvat ihmiset, niin he pystyvät ja mä en todellakaan aina ollut vahva, niin kuin edellisessä jaksossa kävisi ilmi. Niin vahvat ihmiset pystyy monesti piilottamaan myöskin itseltään, niin kuin, tai vahva tahtoiset ihmiset pystyy piilottamaan itseltään niin kuin, uskomattomia asioita tiehkä taustalle. Et, et, se on, joo, se on ollut. Se on, se tämmöisiä, että tässä on, nyt kun tämä nauhoitetaan, niin, niin kuin mä tuossa mainitsin, niin tässä on ollut niin järisyttävä niin kuin tämä syksy, että se niin kuin selkeitä vastauksia kaikkeen vielä, mitä itsellä on niin kuin käynyt, niin ei osaa tässä vaiheessa vielä antaa. Et ehkä me, sitten kun jutellaan, voisi vaikka jutellaan vuoden päästä taas, niin sitten voidaan taas katsoa, että missä on menty ja mikä on, mutta ja missä valossa niin kuin, tämä, tämä kokemus tässä niin kuin, näyttäytyy ja mm. että semmoista. Että, mutta matka on ollut, tämä viimeiset kaksi vuotta on ollut kyllä niin kuin, aivan käsittämättömän huikea, mutta myöskin niin, niin, niin julmetun raskas, että, että sitä on hankala vielä niin kuin ymmärtää. Jakson tarjoaa Puhdistamo, joka on Suomen laadukkain superfood-brändi. Mulla on ilo ja kunnia puhua tästä aiheesta ja tiedän, että Sua kiinnostaa oma hyvinvointi sekä terveys. Hyvinvointiyhteiskunnassa jokainen pystyy valitsemaan parhaan ruoka-aineen markkinoita. Se ei ole enää rahakysymys. Jos Bill Gates asuisi Suomessa, hän söisi näitä samoja lisäravinteita, mitä meillä on täällä tarjolla. Puhdistamo on launchannut uuden urheilu lisäravinnesarja, johon kuuluu muun muassa välttämättömiä aminohappoja, EAAta sekä erilaisia proteiineja, esimerkiksi hera- ja riisiproteiini. Ja minkä takia mä oon niin älyttömän innoissani näistä lisäravinteista on se, että nämä on prosenttisesti laadukkaista raaka-aineista lähtöisin, ei mitään ylimääräistä, ei väriaineita tai turhia lisäaineita, tiedä tasan tarkkaan mitä syöt. Esimerkiksi EAAta, eli välttämättömiä aminohappoja, käytän päivittäin ja Puhdistamo toi markkinoille ensimmäistä kertaa heidän oman välttämättömien aminohappojen paketin useampana eri makuna, Mistä välttämättömissä aminohapoissa on kysymys, on siitä, että elimistö ei pysty tuottamaan kaikkia meidän tarvitsemia proteiineja, joten ne pitää saada ravinnosta. Jauhemuotoiset EAAt on yksi parhaista vaihtoehdoista, mitä pystyy elimistölle antamaan, koska ne imeytyy niin nopeasti ja vapautuu kehossa optimaalisia reittejä kautta. Yhtäkään grammaa ei mene todellakaan hukkaan näitä tuotteita käyttäessä. Ja nämä puhdistamon EAAt on todella edullisia verrattuna moneen markkinoilla toimivaan toimijaan. Alle 20 saa 350 grammaa ja päiväkohtainen annos, jos ottaa tuplaannoksen on 12 grammaa ja kertaluontoinen annos on vain 6 grammaa, joten nämä kestää Todella pitkään yksi pussi ja koodilla ARO 15 saat siitä vielä 15 prosenttia pois. Jos ei ole vielä tällä hetkellä käytössä välttämättömiä aminohappoja erikseen lisäravinnan muodossa, niin suosittelen ottamaan päivittäiseen käyttöön, koska ne hyödyt on valtavat mitä näinkin pienillä määrillä pystyy saamaan aikaa. Tutustu välttämättömiin aminohappoihin, proteiineihin ja vie suorituskyky uudelle tasolle. Näissä tuotteissa laatu on niin korkealla kaikkien raaka-aineiden suhteen. Suosittelen tarjoamaan elimistölle ainoastaan parasta, mitä markkinoilta löytyy, koska se vaikuttaa kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin kaikilla tavoilla, sekä suorituskykyyn että palautumiseen, mielialaan. Laadusta ei kannata tinkiä. Puhdistamon Athletics lisäravinnesarja on Suomen laadukkain sekä puhtain lisäravinnesarja ja koodilla AR15 saat Kaikista tuotteista 15 prosentin alennuksen. Koodi ARO15. 15 prosentin alennus kaikista puhdistamon tuotteista. Käy tutustumassa. Jakson tarjoaa KOROSOP, joka on ruoanlaittoon keskittyvä verkkokauppa. Heiltä löytyy yli tuhannen tuotteen valikoima ja he keskittyvät erityisesti laatuun, suuriin pakkauskokoihin ja edulliseen hintaan. Koroshopin sivuilta voit löytää tulkoon kaiken liittyen ruoanlaittoon, aina leivonnasta, superfoodeihin, mausteisiin, juomiin, jopa lisäravinteisiin. Ja henkilökohtaisesti itse esimerkiksi käytän monia tuotteita, jotka hankin joskus puolitoista vuotta sitten, koska ne pakkauskoot on niin isoja ja totta kai säilyvyys on hyvä erityisesti muun muassa mausteissa. Ja tilaan myös esimerkiksi aina riisit, kaurahiutaleet luomuna Korosopilta. Suosittelen, että käy tutustumassa Korosopin valikoimaan. Sieltä löytyy äärettömän paljon mielenkiintoisia tuotteita, mitä kokeilla. Ja kaikki on sertifioitua. Koodilla Aro 5 Sä saat 5 prosentin alennuksen kaikista Korosopin tuotteista. Vaikka koodi kuulostaa pieneltä, niin näihin pakkauskokoihin nähden se on merkittävä alennus. Koodi R5, 5 prosentin alennus kaikista Korosopin tuotteista. Käy tutustumassa. Tässä vaiheessa pitää antaa sulle suuret propsit, koska moni, moni ei pystyisi siirtymään siitä entisestä minästä, kun minä kuva romuttuu, niin päästämään siitä tavallaan irti. Mm. Se on hyvin, hyvin vaikeaa. Itsekin Koen tässä nyt, kun on vähän tämmöistä vaikuttajaroolista yrittänyt mm. päästä irti, mm. niin se on ihan hemmetin vaikeaa silleen, mutta... Ja... Siitäks... Pal se on palkitsevaa, tiedätkö, se väli kun vetää kaiken se kun, niin kuin paskaksi, niin, jotain, niin se kyllä vapauttaa sitten. Se on äärimmäisen raskas, mutta se vapaus on kyllä aika hurja, mikä sitten tulee. Se on sellainen taistelu, mutta sitä <coughs> sitten on. kiittää itseä myö, että onneksi menin tämän läpi. Niin mm. Siitä isot propsit herralle, että ei, ei moni siihen lähtisi. No, on helpompi pysyä siinä samalla tiellä, mitä on jatkanut viimeiset Mutta mut sillä on hyvä muistaa tosissaan jo, että olen aika monta vuosikymmentä tähän niin pisteeseen opetella, että pystyisin tekemään. Mä uskon, että mahdollisesti. Ei mm. 30 ehkä silleen, mutta, mutta joo, mutta, anyway. <laughs> mutta nyt. Ja nyt kun ollaan tällaiseen vähän syvempään syvempää päätyy päästy tässä yllätys, yllätys taas, niin, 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 niin palataksemme siihen me edelliseen jaksoon taas vähän. Mm. Ja sun semmoiseen nuoruuteen, missä, mistä puhuttiin jo viimeksi, mutta vähän mennään syvemmälle mm. vielä semmoiseen. Mm. Saisit ehkä mainita viimeksikin ohimennen sellaisen niin kuin masennukseen liittyvän, Joo. liittyvän käyttäytymisen ja semmoisen, niin mentäisikö siihen vähän syvemmälle vielä? Joo, siinä on, tota, se on, se on tota, siihen liittyy semmoinen, tai se, miksi sen masennuksen ajoon, niin liittyy tämmöinen tota, no, niin pakkooireyhtymä tai pakkoajatushäiriö. Ja tota, Mun, se, se, on, se, on, erittäin niin kuin, se on hyvin se on monelta aika niin va, väärin ymmärretty, varsinkin tämä versio, mikä mulla oli, mistä kohta lisää. Mutta se, tota, se alkoi mulla niin ihan yhtäkkiä, voin sanoa, mä käytin semmoista termiä, että se laskeutui. Niin se oli, mä, olin, mä muistan vieläkin, niin kun nyt kun mä puhun siitä, niin näen mielikuvan, että mä olin avaamassa tota, pohjois Pohjoispuiston koulun pihalla, jos mä opiskelin kahdeksan luokalla pyörän lukkoisyksyllä. Ja sitten se alkoi. Ja se tosissaan, niin se kesti, mä sain se hallintaan sitten, sitäkin puhutaan tarkemmin tuossa kaksi kakkosena, kaksi kolmosena ihan täysin. Ja, ja sitten nyt niin kuin terapian kautta ollaan päästy niihin niin kuin tavallaan alkusyihin, mistä mä en, mitä mä nyt tässä vielä niin kuin silleen kommentoin. Mutta se oli niin kuin tavallaan semmoinen niin kuin 30 vuoden matka. Ja pakko tätä niinku mä san mä sanosta pakkoajatushäiriöksi. sitä on monenlaista, on niinku neuroosi vaikka niinku neuroosia tavallaan tunnetta niinku bakteereihin tai sitten pitää niinku tarkistaa jotain ovia ja muuta. Mm. Mut sen niinku julmin versio on on voisin sanoa niin on tota tämmöiset väkivaltaiset pakkoajatukset. Ja se oli niinku mikä mulla iski. Ja se on siinä on siihen liittyy niin valtava stigma siihen asiaan, koska monet helposti ajattelee, että tämmöiset ihmiset on väkivaltaisia, mutta se on niin täysin päinvastoin. Kun joku niin psykopaatti nauttii siitä, että saa kiduttaa jotain tai aiheuttaa niin kuin kärsimystä jollekin, niin, niin, niin tämmöiset niin tavallaan niin kuin väkivaltaiset pakkoja häiriöistä kärsivät, niin ne vaan niin kuin, meille se on niin kuin tuskaa ja pelkoa aiheuttava elementti itsessä, jota, tota, no niin, jota vastaan kamppailee kaikin keinoin. Hmm. Ja se, se niin kuin ainakin mulla johti siihen, että, että muusta tuli niin kuin, niin kuin, niin kuin hyvinkin paljon väkivallan vastainen, kun sitä niin kanto mukana koko ajan. Ja siis jos nyt vielä vähän tarkennetaan, että se on siis semmoinen häiriö, että sulle tulee ihan täysin, niin kuin sanotaan puskista, niin tulee ajatuksia. Se on se liittyy mihin tahansa väkivallan teko, joka yleensä kohdistuu toiseen, mutta kohdistuu itseen, Tulee ajatus tai tunne, että se pitäisi tehdä. Ja se on äärimmäisen invalidisoivaa, koska sä et, sä et tiedä, milloin se tulee, milloin se iskee, mitä on. Ja se, se, niin kuin, se aiheuttaa niin semmoisia, mikä on oikein, niin kuin tota, no, niin, näissä niin lääkärikirjoissa mainittaa muun muassa, mm. se, että, että yhtenä oireena, että sä kierrät, jos oot, oot kotona, siinä on muita ihmisiä, jos sä pöydällä on veitsi, niin sä kierrät niitä. Että sä pelkäät itseäsi, että sä teet jotain. Mm. Ja se, se tosissaan, niin se aiheuttaa, mä oon sitten niin jälkikäteen tehnyt, niin kuin nämä nuoruusien masennustestit, ja mähän olin, se oli siis vaikea vaikeaseen masennukseen käytännössä, missä mä olin hyvin pitkiä aikoja. Just sen takia, että sä kävit sisäistä kamppailua koko ajan itses kanssa. Että niin ihan niin kuin sus asunut joku muu. Ja sä et halunnut sitä, että mä en halua, et sä niin että mä en halua niin tätä, mä en halua olla tämä ihminen, mä haluan tämmöinen. Se oli niin kuin semmoista kamppailua. Ja, ja tosissaan niin se, se oli kyllä hurjaa, että se, se vei niin pohjalle ja käytännössä niinku tuhosi teiniä ihan täysin. Et eihän sitä muut, eikä sitä voinut puhua. En mä, tästä jätää koronan ihmisiä nyt, no, nyt vähän enemmän. <laughs> tota, Mutta tosissaan niin se, oli, se, se stigma, mikä siihen liittyy, oli semmoinen. Ja mä oon niin psykologian kanssa jutellut siitä myöhemmin, niin kun 90-luvulla tämä mulla puhkesi, niin he sanoi, että se oli ehkä ihan hyvä, että et silloin sanonut mitään. Sitä ei ymmärretty silloin. Nyt se ymmärretään ihan toisella tapaa, että jos kenellä on tätä, sinua häiritsee, niin nyt vaan niin kuin ammattilaiseen yhteyttä, että tähän on apua kyllä löydettävissä. Ja se ei ole nyt oikeasti se, sä et ole se ajatus, sä et ole ne ajatukset, ei todellakaan, vaan ne on niin semmoinen niin kuin, niin kuin häiriö, joka sulle on niin kuin tullut. Ja mulla se johtuu, että se on terapias löytynyt, ne syyt, ne löytyy sieltä ja tota, ne menee niin kuin, no mä nyt, mä nyt en erittelen niitä tässä vielä sen tarkemmin, mutta se niin kuin terapian kautta, tavallaan nyt se on niin kuin oikeastaan aika täydellisessä remissiossa se koko homma. Mm. Mutta se, se, niin se, on niin paljon kulmia, mitä voisi nostaa sitä esiin, mutta ehkä me otetaan tämä, sä haluaisit puhua tästä nimenomaan, miten mä saan se hallintaan, niin me otetaan se tässä, niin se sitten sit voidaan jatkaa vähän vielä tästä niin kuin, näistä. Kyllä ehdottomasti, Et missä vaiheessa ylipäänsä ensimmäistä kertaa Tajusit, että mihin se ylipäänsä liittyy tuollainen mahdollinen masennus sulla vai oliko se vaan sillä, että eiku, no mä eiku, nyt eiku, vaan oon Ei sä, sä, niin kun se, sä et tiedä mistä se, mä en tiedä mistä se tulee, minkä hmm. takia mulla oli niitä ajatuksia ja se painoi mut sinne masennuks, masennukseen. Mä luulin olevani paha ihminen niin, niin. ja mä koko ajan, että mä oon oikeasti paha ihminen. Niin kuin sitä, sitä, ajatusta mä käyn. että mä, et mä, olen aina ollut hirveän empaattinen, mutta on semmoisessa kasvatettua, niin kuin puhuttiin tästä, mm. tästä ja maatilasta muusta, niin, niin, niin siellä sen kasvatuksen saanut, että se, niin kuin mä oon aina ollut hyvin silleen yrittänyt pitää muista ihmisistä huolta, ja sitten sulla on tä, niin kuin semmoinen tavallaan puoli itessä, joka niin ihan täysin toista sulle niin kuin iskee, iskee, päähän, niin se, tota, Joo, ei. nyt mä, nyt mä unohdin kysymyksen ihan, mutta nyt tämä tää on aika henkilökohtaista. <laughs> ja tämä on tosissaan, kun tämä on ollut mulla niinku tavallaan semmoinen synkkä salaisuus 30 vuotta. Mm. Miten sä lähdit sitä käsittelemään sitten, kun miettii, että on paha ihminen, vähän niin kuin pahuus asuu sisällä mm. heittomerkeissä koska sitä ei voinut siihen aikaan puhua kenellekään kautta, kukaan ei olisi todennäköisesti ymmärtänyt, niin miten sä sitä käsittelit sitten sit itse kanssa? No se ei se, ei, se, ei, se, sen oikein löytynyt semmoisia tavallaan niin käsittelykeinoja, mutta semmoinen esimerkiksi oli, että alkoholi vei sen pois. Hmm. Et silloin kun joit, niin aika nuorena aloitin, niin silloin, se, silloin sitä ei ollut, se hävisi. Tietyt rentoutumiskeinot, tietyissä, niin kuin vaikka täällä isoäiti niin, tai iso perä maatilalla oli siellä työskentely muuta, niin ne oli jotenkin semmoisissa tietyissä tilanteissa, niin sitä ei sitten ollut. Et, et, mutta siihen meni kauan ennen kuin mä löysin siihen sen keinon sitten oikeasti mm. ratkaista sen. Mutta kyllä mulla niin armeija oli todella tärkeä siinä mielessä, että mä niin opin siellä. Mä, kun sitä ajattelee, että kun on itsellä se, niin kun tavallaan se, niin koet, että se on sulla sisällä, niin, niin sitten sä ajattelet, että jos sut niin työnnetään äärirajoille, niin sitten sä murrut ja alat tekemään jotain tämmöistä. Mutta armeijassa mä olin tota panssaripioneerina, taisi tulla puhettakin panssaripioneerina tuolla, tämä oli alikersetty Parolassa, niin kyllä me kyllä se, niin ajettiin ihan niin fyysisen sijaitokyvyn niin mutta mä, mä, kestin sen kaiken. Niin se oli se ensimmäinen tavalla, että okei, et jos vähän että on, eh, mä olekaan välttämättä se, mitä mä oon kuvitellut. Hmm. se niin Suomen... Niin, tota, niin siis tämä niin pakollinen asevelvollisuus oli mulla aikanaan, aikanaan semmoinen pelastus. Hmm. Mä vähän perähdyin kanssa tuohon aiheeseen etukäteen, kun ties, että se, se on ä, jossain määrin sitä, mistä me aiotaan puhua ja ä, siinähän tosiaan niin kuin mainitsit, että saattaa toi sama oireisto liittyä siihen pakko pakko tekemiseen, vaikka Joo. pestään käsiä koko ajan, niin Joo. aika niin kuin korona aikana niin voin kuvitella, mm. mitä se joillekin tekee, kun tuhat kertaa päivässä pesee kädet tai mm. liittyen sitten seksiin tai niin, ö, monta eri, eri kategoriaa niin kyllä. sanotusti tuohon. ja siinä ne ns. hoitomuodot oli muun muassa että keksi joku liikuntamuoto, mitä harrastaa mm. tai niin. sitten jos sen tapauksessa lääkkeet tai jotain, mm. mutta niin kun, miten se sulla jatko siitä armeijan jälkeen? No siinä oli sitten se nuoren miehen elämää ja sittenhän mulla oli se kova syksy, kun oli, mikä viime jaksossa oli mainittu, että siinä, siinä tuli se, abortti aborttiero, sitten hyvin läheinen täti kuoli ja koira. Mm. Ja sitten mä päätin, että nyt pitää ottaa sitä asioista selvää, mä aloitin niin meditoinnin. Että se oli vuosikaan Paul Bruntonin meditaatiokirja, lähettiin. Ja se toi sen ymmärryksen, että sinä et ole ajatuksesi, etkä tunteesi. Sä oot siellä taustalla ja ne ajatukset, tiedätkö, tulee ja menee. Ja se voimaantumisen tunne, mikä siitä tuli, kun ymmärsit sen, oli aivan huikea. Hmm. Että sä et ole se, että et todella sä et ole ajatuksesi ja tunteesi, vaan sä oot siellä taustalla. Ja siitä se niin kuin aivan älyttömän tavalla niin kun käänsi mun elämän ihan täysin ympäri. Et mä muutuin niin kuin persoonakin, todella paljon, et kun mä olen ollut niin kuin, tavallaan semmoinen niin kuin, hyvin niin hauraan oloinen tai heikko ja muuta, niin se kääntyikin ympäri. Et musta tuli oikeastaan se, mitä mä olen nyt. Mm. Et, et, et se lähti kehittymään siihen, niin että et se, et se, et se, voimaantuminen tulee, että sä oot selättänyt jotain niin isoa ja muuta, niin se, se todella alkoi semmoinen, että et, tota, et, nythän mä voin tehdä mitä vaan. Et sen jälkeen mä myönnän, että siinä meni ehkä pari-kolme vuotta. Mä olin aika, aika polleen välillä, että aika omnipotentti, että tuota, tuli, tuli siinä mentoa aika reippaasti sitten. Mutta se nyt ei ollut mikään ihme ottaa huomioon sen niin kuin, niin kaiken. Mutta se mut siinä, siinä on niin paljon eri, erilaisia puolia, mitä tuohon liittyy, mitä, mikä on niin kuin ollut tavallaan niin kuin opettanut ja kasvattanut tiettyjä asioita niin suhtautumisessa niin elämän niin nurjempiin puoliin sanotaan niin kuin, mä vaikka muistan, kun mua ensimmäisen kerran lyötiin, mä olin, että jaha, no niin, tämmöistä, että mitä sit. Et, niin kuin, se ei aiheuta, ja siinä on tärkeä ymmärtää vielä siitä häiriöstä, että se, se, ei ole, se on vihassa eikä missään tule se, vaan että se on vaan, että se tulee, niin kuin, se on niin kuin kylmän, joskus jopa voi ajatella, että se on kylmän niin kuin, rauhallista ja harkitsevaa semmoista, että näin, että siinä on, se on todella eri juttu, mutta tosissaan niin se, se on niin kuin ollut sit muuntunut niinku huomattavaksi voimavaraksi siinä, että miten on pystynyt suhtautumaan monen, elämän osa asioista, mitkä monia järkyttäisi, niin sä oot silloin, mm, okay. että okei, tämmöistä, että, sä pystyt pysyt, pysymään sen niin, niin kuin, rauhan pitämään siinä niin kuin, tilanteessa. Ja sitten kyllä mä, nyt mä oikein kertaisin noin, kun sanoitkin, lueskelin noita, että, että näet, mitä, mitä tästä nykyinen niin kuin, terveyskirjasto terveyskirjasta sanoo noista, kyllä mua, mua hämmessä, niin kuin, ne lääkkeet, ja siellä ei ollut mainittu niin terapiaa esimerkiksi mitenkään niin kuin, siinä sama kysymys, minkä mä lähetin. Että kyllä psykologilta kysyn, niin terapia on ensimmäinen Terape terapeutilta, että kyllä mä sanoisin näin, että se on se psykologille meno, on se ensimmäinen, ehkä psykiatrin kautta, mutta todella, todella se on se, mistä kannattaa sitä apua hakea. se on tuonut mulle niin paljon ratkaisuja siihen nyt viimeisen niin puolentoista vuoden aikana, että, se on vapauttanut mut siitä ihan täysin käytännössä. Sukelletaan tuohon ihan kohta, mutta mua kiinnostaa tosi paljon, kun tämä meditaatio on nykyään aika pinnalla ja koen, mm. että on äärimmäisen tärkeä taito silleen hallita, erityisesti nyt kun miettii jotain mm. maailmantilannetta. Ja mm. Saattaa olla vähän ikäviä ajatuksia sun muuta, niin sä oot ollut vähän sellainen edelläkävijä ehkä siinä jossain määrin. On se keksitty jo tuhansia vuosia takaperin, mutta nyt se on ehkä taas vähän enemmän pinnalla kuin tässä jossain vaiheessa, niin pystyt saamaan jotain konkreettista esimerkki, miten sä sitä oot hyödyntänyt tai miten sä esimerkiksi hyödynnät sitä nykypäivänä, vieläkö tulee ns. meditoitua vai? Niin siis tavallaan se muuttuu sitten, ainakin mulla se muuttuu se meditaatio, niin semmoiseksi hyvin normaaliksi toiminnaksi. Eli nykyään jos ajatellaan, niin, niin, niin mulla on se, että mä illalla ennen nukkumaan menoa käytännössä, niin se on muuttunut ajatusmeditaatioksi. Että se, se tulee fulla, mä niihin tiettyihin asioihin, niin käyn ne läpi ja ne tavallaan järjestelen ne, niin kuin ne järjestyy päässä ja sitten on esimerkiksi hyvä nukahtaa. Tai sitten tulee, jos päivällä tulee semmoinen hetki, pitää vaan jäädä siihen tilanteeseen, niin kuin selvittele niitä asioita. Niin, niin, sun, niin, tavallaan sun on ohjautunut käsittelemään niitä sillä, että sä voit keskittyä sit siihen asiaan hyvin aktiivisesti. Et mä en silleen meditoin enää, johdetusti hyvin harvoin. Siitä on tullut automaattista tavallaan tämmöistä ajatusmeditaatiota. Joo, mutta mä en ole tässä tosissa mikään asiantuntija näissä, mutta se on niin mulla kehittynyt siihen. Mutta kyllä mä silloin aikaisemmin alkuvaiheessa monta vuotta, niin käytin sitä siihen, että aamulla ja se hetke hiljentyminen. Ja sä saat aiv se fokus, minkä sä saat siitä siihen hetkeen päivän, on aivan uskomaton sen drive, että sä oot just siinä hetkessä. Se on äärimmäisen hieno fiilis. Hmm. Ja, ja sitten toisinaan illallakin sitä ja muuta. Mutta semmoisissa niinku, tavallaan stressaavissa tai muissa tilanteissa, niin kun sä opit siihen tavallaan vetäytymisen siihen. Sanotaan, että vaikka sä tuut niinku, kolaripaikalle, että pari kertaa on tullut niin, niin, tota, tai saavuttu, niin, niin no, hetkinen, ne on musta aikuisia, kun niitä no joo, okei, se nyt on ehkä vähän huono esimerkki, mutta kuitenkin semmoiseen niinku, hektiseen tilanteeseen saavut, niin sä pystyt niinku, vetämään itse siellä. Fum, niin kuin Kontrolli. tilanne, Kontrolli mm -hmm. ja siihen hetkeen, siihen hetkeen että se tulee niinku sitä kautta. Et mm. Eihän mulla ole mahdollisuutta edes käsittää, kuinka paljon se on mua auttanut niinku, mm. niinku kaikessa se, että se meditaatio aloitti. Mutta kyllä mä oon niinku sitä mieltä esimerkiksi mindfulnessi, niin sitä pitäisi opettaa kouluissa. Hyvin nuorilla. nimenomaan sen, sen, sen että ymmärrettäisiin, se, se, on se tärkeä että ymmärtää, että sä et ole ajatuksesi tai tunteesi. Aina tulee ja menee. Sä et ole ne, vaan sä oot niinku siellä takana niin se, sen ymmärtäminen niin vapauttaisi niin paljon ihmisiltä potentiaalia ja poistaisi tuskaa. jos, minulta jotain sellaista, mitä voisi niin kuin tuoda tällä niin tavalla henkisen kasvun saralla, niin tämä olisi se. Mm. Täysin samaa mieltä. Vähän nuorempaa näkökulmaa tähän. Niin itse olen huomannut, että ihan sama. Mä olen varmaan kolme-neljä vuotta niin kuin päivittäin yrittänyt meditoida, ihan, ihan sitä aamulla rauhoittumista, Joo. että se fokus mikä siitä tulee plus sitten se, että maltaa ja oppii olemaan vaan hetkessä itsensä mm. kanssa, se on hemmetin vaikea olla 10 minuuttia paikalla, mm. kokeile 20 minuuttia, niin <laughs> Se, että mitä, mitä se tuo tähän elämään, just vaikka huomaa, huomaa paljon herkemmin nykyään, että joku tilanne on stressaa tai jotain mm. vastaavaa, kahvia juo liikaa, niin alkaa nousemaan, nousemaan syke ja mm. vähän ahdistamaan ja tälleen, mutta sitten niin sen tuntee paljon nopeammin ja sitten vaan pystyy rauhoittumaan muutaman hengityksen ottaa silleen... Mm. sitten saattaa ihan tässä tilanteessa, mitä ei niin kuin todellakaan esimerkiksi kymmenen vuotta sitten. Ei, se no. vaan jatkuisi se kierroksilla joo, meneminen joo, koko joo, ajan. Joo, se taas sulle semmoisen kontrollin. Se on tämä mm. kyvyn siihen. En kontrolli, mutta kyvyn siihen. Mm. Se on se kyllä. Se on taito. Se on, se on taito, mm. jo. No, tästä, tästä nyt sitten, mitä pitikin nostaa tuosta, niin missä vaiheessa sitten tähän terapiaan ihan lähit, minkä ikäisenä suuri? No ei, kun se oli ihan, se oli toissa kesänä. Niin, niin. Et se, et, et, tämän koronahommien kaikki se eron jälkeen niin ajatu niin, niin, kuin tavallaan umpikujaa itsensä kanssa, että se oli sitten... Et siinä liittyy tietyt tapahtumat siihen, että mä ajattelin, että okei, nyt, on kyllä, nyt, nyt, mä niin kuin, että nyt mennään keskustelemaan. Ja, ja sitten menin psykiatrille ensiksi niin kuin käymään ja katseltiin vähän juttuja ja sanoin, että ei, ei et kannata täällä käydä terapialla, että ei tule, mm. että, että sitä ei et saa, että terve mies. Niin tota, että, mutta sitten niin kuin, <köh> Sitten tosissaan niin sitten psykologille vaan, että suosittelee muuta ja siitä se niin lähtee ja sitten lähtee kaivaa. Ja niin päälisin puolen ajattelin, että ei semmoista varsinaista tarvetta ole, mutta kyse että sitten paljon löytyy kaikkea. Mm. Että sitten mitä, mitä on niin kuin käsite saanut käsiteltyä. Se on ollut varmaan elämäni yksi parhaista paras päätös. Mm. Nyt vähän henkilökohtaisesti. Sitten jos haluat avata, ei ole pakko, niin pystytkö kuvailemaan jonkun, jonkun terapiakeinon tai jotain, että minkä tehtävä vaikka psykologi on sulle antanut sieltä tähän oireiston käsittelyyn tai joku, joku, sellainen, onko mitä haluaisit tuoda tai pystyisit tuoda Niin kun mä rupesin miettimään, että miten se nyt meni sitten, kun siihen, se on tietenkin use, useiden sessioiden aikana siihen pureuduttiin. Ja, ja tota, Mutta se on, että tunnistaa sen tavallaan sen, kun se on niin kuin, sul, kun, sä, kun tulee tuommoisia ajatuksiin, niin sussa elää semmoinen tietty julmuus. Jos se julmuuden alkulähteelle pääsee, se voi olla, se voi olla semmoinen, ei, ei, se, ei se ole, siitä todellakaan tarvitse olla mikään hyväksikäyttö tai mikään muu tilanne, vaan se voi olla hyvinkin niin kuin, jos sä pääset sinne lähteelle, niin sit se kyllä niin kuin vapauttaa. Et se on tarin minut, mutta ja en hmm. nyt rupea sitä yleistämään siinä, hmm. mutta hmm. se on niin kuin, semmoinen. Voin kuvitella, miten arvokasta se on. Itse en ole ikinä terapiassa käynyt, mutta Paljon miettinyt sitä, että ihan sama mikä asia se on, niin menisin, jos mm. jos niin kuin oikeasti, oikeasti vaan saisi aikaiseksi mennä. Mm. Varmasti mm. löytyisi niin kuin paljonkin kyllä, asioita kyllä, jokaiselta. Kyllä, kyllä. Mitä purkaa? Ja niin kuin sanoitkin, että jos, jos mitään tällaisia vastaavia asioita on mielen päällä, niin ehdottomasti puhumaan ammattilaiselle, että yksin ihan turha yrittäisi käsitellä, koska sieltä ne parhaat aset sitten kuitenkin todennäköisesti saa. Kyllä. Tuomas olisi saattanut joskus 15 vuotta sitten oppia käsittelemään asiaa paljon. Mutta se on vain ollut psykologia terapiaa, eikä ei ollut vaan siinä tilassa, silloin sitä oltaisiin ymmärretty sitä, että se, oli, se on mm. se, mitä mulla on sanottu niin kuin psykologian tällaista. Pystyisitkö, pystyisitkö, näkemään, että miten sä esimerkiksi viimeisten vuosien oppikokemuksia kautta tätä terapia, terapiasessioita mahdollisesti tulevaisuudessa sitten että miten se näkyy sun elämässä tästä eteenpäin? Niin tämä on mä, niin kuin vähän viittasinkin tuohon, että tää on, tiedätkö, se on liian lähellä vielä, että mä pystyisin sitä sanomaan. Että mä oon tavallaan niin kuin vasta noussut sieltä, nyt että tämä nousu on hyvässä vauhdissa niin, niin mä en osaa, osa vielä niin kuin vastata tuohon, mutta kyllä, ne on niin kuin siis merkittäviä niin kuin tavallaan aseita tai voimavaroja ne on antanut. Mutta ehkä me tosissaan palataan tähän sitten vuoden päästä. Sitten mä voin kertoa, että mitä ne auttoi sitten vuoden päästä, kun tämä oli se selkeästi se pohjakosketus vuosi sitten kaikin puolin. Että. Katsotaan vuoden päästä sitä. miten, miten tällä hetkellä sitten yleisesti, nyt kun on lähdetty taas sieltä pohjalta kipuamaan ja ilmeisesti yrityksen puolella Menee paremmin ja on päässyt vähän tuollaiseen verkkovalmennukseen NS tai tekemään vähän uutta sisältöä mm. ilmeisesti, mitä et ole aikaisemmin ehkä tehnyt mm. ja sitten, sitten saanut omista ajatuksista pikkusen paremmin kiinni. Niin miten muuten elämä? No ei, tässä on ihan nyt, nyt semmoisen, niin kun se hyvin synkkä hetki oli tuossa tavalla niin syys-lokakuussa oikeastaan. Kyllä, tämä on nyt tätä elämää katselee niin kuin sille, että mitäs täällä nyt, nyt on oikein niin kuin, niin kuin tarjolla niin sanotusti. Että et tässä on niin kuin, mulla on ollut, tai niin kuin, mä oon tässä uuden elämän tavalla nyt niin kuin uskoisin, että semmoinen käynnistämisvaihe ja mitä haluaa tehdä ja, ja, ja mi, mihin haluaa mennä. Että kyllä niin kuin ulkomaalle on suunnittelu, pitää, mä en ehkä kaikkea vielä silleen sille avaa, mutta, mutta, tiettyjä suuntia, mihin tässä haluaisi niin kuin mennä ulkomaisten projekteja ja muiden suhteen. Tämä koronahan on sitä, Hmm. Niin kuin, niin kuin estänyt. Ja, ja, ja tota, ehkä tässä nyt olisi tämmöinen niin kuin, vähän niin kuin seikkailevampi vaihe, kun tässä on ollut niin kuin, niin kuin kaiken näköistä. Että, et tässä, on, tässä, on, niin kuin, tässä, on, tullut säädettyä viimeisen kautta vuoteen aika paljon niin kuin monilla elämänsä alueilla. Että siinä on, niin, se on, niin kuin tavallaan metka, että kun sen eron jälkeen, niin kaikki koko niin kuin elämän perusta on ollut ihan murroksessa. Tietenkin 20-vuotisen -20 suhteen jälkeen eroja sitten tota, mutta sitten tämä yritystoiminta, korona, tämä julkisen rooliin nousu, kaikki ja sitten tämä todella kova paine, mikä tuli mm. ja muuta, niin ehkä sitä halua ajatella, että niin timantiksi se on varmaan niin kun, kehittynyt siitä, mutta tässä on, tässä on paljon nyt semmoisia positiivisia, tieksä, kulmia, kun katsoo eteenpäin, mihin mennä. Ja, ja tota, ehkä tämä, tiiäksä, tämä mainittu nainenkin jossain vaiheessa tulee vastaan, että katsotaan sitten, että mitä siinä on. <tri> että, tota, <tri> silleen, että, että niinku, tämmöinen yhdeltä pohjalta nostanut. Se on, se on kanssa aika hassu, että en mä, varsinkaan nuorempana, mä en ollut ihan hirveän tunteellinen, sanotaanko näin, että aika, aikamoista äijälymeininki olisi parinkympin jälkeen, mutta nyt on tämäkin ollut tavallaan pitänyt myöntää, että, että yhdessä vaiheessa, mikä sinut nosti sieltä pohjalta, niin sitten no, hmm, ajatus naisesta, että aika aikaisemmat kliseistä, että ihan, ei, nämä on ihan, ihan, joo, ei, nä on ihan, ihan mainiot, mutta, vielä niin, se on, se on nyt hyvin, että katsotaan nyt, mitä tässä kehittyy. viime jakson lopussa sitä oli aika optimistinen. nyt mä taas. mutta kyllä siinä on jotenkin ehkä semmoinen, semmoinen kulma tavallaan, mitä, mitä, ehkä nykypäivä hirveästi ajatellaan niin, niin kuin kärsimykseen liittyen. Et, et, et se oli aikaisemmin, a, niin kuin aikaisemmat sukupolvet niin ehkä oli sitä ajatusta, että se kärsimys jalostaa. Ja sitten jotenkin se jossain vaiheessa vähän niin kuin mutta kyllä mulla on niinku se kokemus, että et se on edelleenkin se, niinku se että kärsimys niinku personaa persoonaa ja niinku muuttaa sitä ja auttaa, sut ja, ja auttaa sua löytämään mun mielestä jopa niitä uusia niinku linjoja elämälle, että mihin sä haluat mennä. Ja se on ehkä, ehkä niinku semmoinen, mitä nyt voisi tästä vuodesta silleen vetää yleisajatuksena niinku yhteen, on se, että turha moni jää sinne kärsimykseen makaamaan. Et, et kun on rankkaa, niin, mutta se, kyllä se yleensä se tie ylös sieltä niin kuin löytyy. Se vaan, se vaan voi niin kuin vaatia semmoisia niin kuin päätöksiä, mitä sä et niin kuin haluaisi välttämättä tehdä. Et nyt vaikka, niin kuin, vaikka nyt ajatellaan tuosta pitkä parisuhde, niin ekseni kanssa ollaan hyvinkin onnellisia tahoillamme. Ja, ja niin kuin silleen, että tiety, tietyllä, ajo, ja tietyllä, tietyllä niin kuin niillä on tietty aikansa, tietty elinkaari tietyillä asioilla, mutta sitten monet, monet tahtoo jäädä, mä nyt puhun parisuhteessa ehkä nyt silleen, mutta hmm. monet tahtoo jäädä semmoisiin asioihin kiinni, mitkä sit estää niin sun, niin etenemisen tavallaan seuraavalle tasolle. Hmm. Ja monet jää junnaamaan, niihin ihan sitten loppuelämä menee siinä. Ja niin kuin itse on sitä ajatellut, että tämä 40 jälkeen, niin ne 50, niin tässä pystyy hyvin ottaa vielä isojakin askeleita tässä. Että, että, se on ollut tavallaan vähän sääli, että, että monia niin kuin hyvien ystävien kanssa on puhunut ja monella on nyt nelikymppisenä ollut se halu tehdä se muutos. Mut se rohkeus puuttuu hmm. tehdä se ja niin kuin lähtee siihen uuteen tavallaan suuntaan, että et mä niin kuin, et, et se jotenkin niin kuin se, et jo, se... se, on niin kuin tavallaan ehkä, mikä on tässä tosissaan hahmottunut, että et, et se, että sieltä kärsimyksestä löytyy yleensä sitten ne, että miten siitä voi mennä eteenpäin. Ja ne uudet ratkaisut, jotka sitten voi olla todella niin kun, äh, niin radikaaleja ehkä, mutta semmoisia tuoreita. Niin se on niin ihan uuden tuulahduksen tuo sun elämään, joka sitten kuljettaa taas niin seuraavaan pisteeseen. Mutta se vaan pitää uskaltaa katsoa siellä, kun oot siellä niin pohjalla tosissaan, että mikä se on, mikä sut voisi sieltä nostaa, mikä on se suunta, mitä sä voisit niin jos se itse enää keksi, niin sit kysy apuja ja tuommoista, että niin. Joo, ja ehkä itse korostasin sitä, on huomannut omalla kohdalla just sen, että nyt kun äh, Maailman tilanne on, mitä on, ja et saa tehdä sitä, etkä tätä, mm. ja sitten on vaan, kun on henkilökohtaisesti sillä aika menevä tyyppi, niin sitten on pakottanut itsensä vaan pysähtymään, nyt on pakko, Hetki, miettiä, että mitä sitä haluaa tehdä, mm. mihin sitä haluaa mennä ja ottaa ihan rauhassa sen suunnan, koska nyt periaatteessa maailma heittomerkeissä antaa sen luvan, että nyt saat pysähtyä. Joo. Kyllä. Ja sulla joo. ei ole kiire yhtään mihinkään, että joo. tämä maailma ei, niinku, mm. ei liiku hirmu nopeasti tällä hetkellä ainakaan mun näkökulmasta, ei, eikä joo. tosiaan tiedä, että mihin tämä on tästä menossa, paheneeko vai Huononeeko mm. tilanne ja mitä se oikeasti viiden vuoden päästä on se mm. elämä. Että vaikka, vaikka tuntuu siltä, että nyt on kaksi viikkoa oltu paikalla niin se on tosi lyhyt aika loppujen lopuksi. Rakentaa mieluummin rauhassa ja miettiä, että mitä sitä, mitä sitä oikeasti haluaa tehdä ja mitkä olisi hyviä asioita itselle ja lähtee sitten taas rauhassa mm, sitä kohti, koska nyt, nyt periaatteessa maailma on antanut luvan siihen. On antanut jo, nyt voit pysähtyä ja mm. katsoa, että et mitä, mitä on, et mitä sä haluat. Mutta tuohon ehkä vielä niinku tämmöinen yhteiskunnallinen aatos, otetaan aatos, tää niinku tosissaan, että et nythän me ollaan, me eletään niinku semmoista maailmanhistorian käännekohtaa monella tapaa ja se on tavallaan tässä omassa synkkyydessä koko vuoden, niin kuin viime lokakuusta tähän asti, niin olen, olen, olen pohtinut, että mitä ihmettä täällä niin kuin tapahtuu. Ja ne, eikä se tietenkään helpottanut, kun näki niin kuin tavallaan sen, että asiat, asiat syöksyy koko ajan niin kuin huonompaan suuntaan. nyt, nythän meillä alkaa niin kuin esimerkiksi niin sunnuntaina alkaa, mä en ole siis korona sairastunut, mä en sitä rokotetta ota, niin meidän niin kuin ihan täydellinen segregaatio oikeastaan, että nyt niin mm. käydään nyt baariin menossa, kaikki tuommoinen niin loppuu siinä, niin tässä on, tässä on tosi hurja aika menossa tässä. Ja se on sen, sen verran, nyt kun näistä kursseista niin kuin aloitettiin, niin voin sanoa, että, että tosissaan niin nyt sitten mä oon käyttänyt tässä kaksi kuukautta käytännössä niin ymmärtääkseni, siis löytääkseni sen, että, että mitä tässä oikeasti tapahtuu. Että tässä on nyt ennakkomyyntiin tullut semmoinen, niin tämä seuraava verkkokurssi, niin kuin The Great Reset, mm. joka viittaa siihen suuren resetoinnin termiin, mitä esimerkiksi maailman talousvuoron muut on... Niin kuin Jailua, se on siellä taustalla niin kuin kaikessa, mutta tässä on niin hurja yhteiskunnan taloudellinen muutos menossa, että se on niin kuin pakko luottaa selvää, että mistä, mit, mitä, mitä tässä tapahtuu ja mihin nimenomaan mihin ollaan menossa. Ja nyt kun sä pysähdyt tähän hetkeen, niin olisi hyvä pysähtyä ja katsoa että ympärille, että mitä täällä tapahtuu. Ja, ja sitten siitä niin kun ruveta miettiä sitä, että mitä pitää tehdä, koska mä näen, että me ollaan menossa siihen aikaan, että jos ajatellaan, että minä synnyin niin semmoiseen yhteiskuntaan, jossa valtio hoiti meitä, käytännössä suomalaisen hyvinvointiyhteiskuntaan, niin, niin mä, mä, mulla on vähän se huoli, että se on menossa, että meidän pitää jälleen alkaa hoitaa toisiamme, tavallaan palata semmoisen yhteiseen maailmaan. Nyt kun pysähdyt tähän, funtsit sen, mitä sä haluat tehdä, mutta sun pitää aina kyllä huomioida se, että miltä maailma näyttää koska sun pitää aina niin kuin vastata siihen, mikä on se maailman tilanne, että ei voi vaan, meillä oli 90-luvulla se, että me voitiin vaan touhottaa eteenpäin, se oli se meidän hippiaika, nyt pitää tarkasti miettiä, että mitä tehdä, joo, monellakin tapaa, mutta siis tota, niin, niin se, nyt pitää tarkasti miettiä, että mitä haluaa tehdä, ja tämä on, nyt, tää on nyt, maailma on antanut siihen mahdollisuuden, Et se oli hyvä, kun sanoit, että nyt pitää pysähtyä, katso, se on, joo, se on juuri näin, mutta sitten vaan tarkasti, että mitä seuraavaksi. Koska tämä tää jää historiankirjoihin tämä aika. Ja sitten ihmiset tulee kysyä, että mitä sä teet silloin? Mm. Mitä, min, kumman puolen sä otit vaikka tässä niin perustuslaillisessa kamppailussa siitä, että voidaanko ihmisiä syrjiä lääketieteellisin perustein, mikä aikaisemmin mutta täysin mahdotonta. Mm. Just tämmöisiin kysymyksiin, niin sä, voi, olla, että siinä vaiheessa ehkä haluat olla sillä puolella, joka puolusti vaikka vapautta tässä tapauksessa ja muuta. Nää, tää on nyt, tää on niin kun, yleensä ihmiset ei ole lukenut vaikka niin kuin niistä, jotka niin kuin holokaustia ja muuta kokia ja ka kaikkia muut maailman niin kuin kauheuksia, niin yleensä monet niistä, kun se alkaa se muutos, ne tajuu, että he on maailmanhistorian keskiössä just silloin. Et, et se on se suuri käännepiste tai joku muu. Mutta sitten vasta myöhemmin, että ah, se oli tämä. Et se alkaa silleen, niin kuin voi alkaa, hitaasti vallankumoukset tietenkin erikseen ja muuta. Mutta nyt olisi hyvä tunnistaa, että me ollaan semmoisen isossa käännepisteessä. Ja... Äärettömän suuria kysymyksiä saa kyllä itseltään kysyä, kysyä Joo, tällä hetkellä, ja kyllä. pakko sanoa tälleen, minkä mainitsitkin alussa, että ihmiset ole tällaista kriisiä elänyt läpi. Mm. Itse on syntynyt 90-luvulla, mutta en mä nyt muista mitään 2000-luvun dotcom-boomeja tai 08 mm, mm. jotain talouskriisejä mm. Jenkeissä tai muuta, mutta siis nyt niin kuin ymmärtää, ainakin kokee vähän paremmin ymmärtävänsä, että mitä, mitä niin kuin tapahtuu, ja hyvin mielenkiinnolla seuraa sitä, vaikkakin on melko negatiivisia asioita ympärillä, mutta silleen, niin kuin, että yrittää käsitellä, että hei hetkinen seis, että mm. mitähän, mitähän, nyt on menossa, ja yrittää saada koppia ainakin niistä omista ajatuksistaan. Että mihin tätä nyt haluaisi sitten johdatella? Mm. kyllä. Joo, ei, siis, ei, se on, me ei semmoista aikaa nyt, ja, mm. ja tosissaan niin kuin, todennäköisesti mahdollisesti vuoden päästä jutellaan uudestaan, niin me ollaan taas paljon viisaampia monista muista asioista, mm. kanssa, mitä yhteiskunnassa tapahtuu. Ja. Nyt on, nyt on, aika olla hereillä, ei nukkua. Tai nyt on aika herätä, sanoisin näin, mm. tähän tilanteeseen. Että puoli. Pysähtyä, mutta olla hereillä samaan aikaan. Pysähtyä ja herätä. Se on <coughs> <näin>, niin, <coughs> voi tohottaa menemään. Mutta sit, Kyllä. Niin, niin, aivan. <coughs> Mun no. mielestä tähän on erittäin hyvä päättää. Kiitos älyttömästi Tuomas jälleen kerran ajasta henkilökohtaisista tunnustuksista ja ajatuksien herättämisestä varmasti toi monelle itse niin mukaan lukien niin ajatuksia esimerkiksi toi, että mitä, mitä terapiaa voi tuoda ja mm. miten niin kun nähdä itsensä. Ja Katsotaan, missä me ollaan ensi vuonna, ollaanko Näin alla vai niin, missä, missä kartanossa. Minkälaisessa dystopiassa, tiedätkö, niin niin joo, katsotaan. Se jää nähtäväksi. Kiitos älyttömästi. Kiitoksia.